Selvä. Elikkä tällä kertaa tulee taas vähän pidempi alkuspiikki sen takia, koska ollaan uudessa periodissa. Mutta kuten normaalistikin, mä käyn nopeasti läpi nämä tehtäviä idean tässä ja sitten voidaan katsoa porukalla näitä, mahdollisesti kirjoitella jotain yhteenvetoa, että mitä näissä tehtävissä oli tarkoituksena tehdä. Ylipäänsähän nämä tämän periodin harjoitukset on sitten enemmän sitä ohjelmistotuotanto, ohjelman testauksen hallinta, suunnittelu, kamaa, eli me ei enää puhuta mistään nimenomaisista testausjutuista, ohjelmointijutuista tai minkään lähdekoodin pyörittelystä tai sellaisesta. Meillä on tässä nyt seuraavat 4 viikkoa testauksen hallinta- ja suunnittelujuttuina ajatuksena se, että saatte sellaisen perustuntuman siihen, mitä niihin erilaisiin hallinnan ja suunnittelun dokumentteihin ja juttuihin pitää kirjoittaa, minkälaisia asioita niihin tulee, että voitte sitten tehdä tuossa toisessa harjoitustyössä tämmöisen niin kuin ohjelmistoprojektin testaussuunnitelmaa. Ajatuksena on se, että tätä viikkoa lukuun ottamatta näissä viikkotehtävissä on aina yksi tehtävä, joka menee pienellä muokkauksella osaksi tuota harjoitustyötä. Eli jos katsotte niitä dokkareita tai etitte edes ne dokumentit ja mietitte siitä sen läpi, että mitä hän näihin kirjoittaisi, niin niistä saa sitten parsimalla ainakin osan tuosta toisesta harjoitustyöstä tehtyä. Ja kuten oli jo kurssi alkaessa sanottu, niin viimeisellä luentoviikolla ei ole harjoituksia, koska olen tämän tiistai ja itse asiassa keskiviikonkin varattu muissa tehtävissä. Ja toistaiseksi viimeisellä viikolla, eli sillä viikolla kun meillä on toi vierailuluento ja meillä ei ole maanantaina luentoja, vaan meillä on luento tiistaina, niin sillä viikolla on sitten keskiviikkona voin neuvoa harjoitustyön kanssa, mutta meillä ei ole tällaista niin harjoitusryhmää sillä viikolla sitten ollenkaan. Pääsiäinen vie sen maanantai nimittäin. Luennotkin on vasta tiistaina. No, joka tapauksessa. Tällä viikolla me käsitellään testitapauksien kirjoittamista, suunnittelua ja ajatuksena on, että samalla pääsette tutustumaan niihin luennoilla mainittuihin dokkaripohjiin, katsomaan minkälaisia asioita tällaisissa teolliseen käyttöön tarkoitetuissa dokumenteissa on mukana. Vaihtoehtoina on joko 29119 standardin dokkarit, ne löytyy Nopasta. Ne on salasanan takana, mutta se on niin usein sen paikkaan kirjoitettu, että se pitäisi löytyä sieltä. Tai vaihtoehtoisesti eilisillä luennoilla mainittiin linkki sellaiseen mestaan, jossa on tuollaisia niin kuin vähän kevyempiä, mutta ihan yhtä samalla tapaa käytettäviä pohjia. Eli katsokaa niistä joku näihin tehtäviin jatkossa aina, mitä haluatte käyttää ja työskennelkää sillä. Tarkoituksena ei siis toisin sanoen ole se, että tuhlataan aikaa sen oman pohjan tekemiseen tai luentokalvojen pohjalta oman pohjan kirjoittamiseen, napatkaa standardista tai tuosta dokkaripohjarepositorista tällainen sopiva templaatti. Ekassa tehtävässä palataan kurssin tähän perinteiseen terveyslaskuriin. Yksinkertainen tehtävä, kirjoita tästä terveyslaskurista sellainen testitapaus, jossa kaikki toimii oikein. Eli käyttäjä syöttää 4 sopivaa arvoa ja saadaan järkevä vastaus. Mitä ennakkovaatimuksia siihen työssä on, mitä muuta siihen kannattaisi kirjoittaa ylös, jos varsinkin siinä tapauksessa, jos toi testaaja ei ole samaa porukkaa kuin toteuttaja. Eli ajatellaan, että te toimitatte tekemänne softan jollekin toisen ulkopuoliselle taholle läpikatseltavaksi. Toinen tehtävä jatkaa käteisnostoautomaatilla. Eli tuossa oheisessa kuvassa, joka on myös siellä verkkosivuilla isompana, on tämän näköinen aktiviteettikaavio,
jossa kuvaillaan, miten käyttäjä nostaa tämmöisestä niin kuin, nostaa automaattista rahaa. Siinä on toimijoina käyttäjä, vasemmassa reunassa keskellä automaatti ja pankki. Oikeassa kulmassa kirjoittakaa niin tuosta aktiviteettikaaviosta, joka nyt voisi olla vaikka jostain softaspeksistä, niin kolme tämmöistä testitapausta. Ensimmäisessä tarkoituksena on, että virhe tulee käyttäjävirheen takia. Toisessa tapauksessa virhe tulee sen takia, että käyttäjä antoi oikeat luvut, mutta se ohjelma huomasi, että joku ehto ei täyty, ja sitten viimeisessä teknisen vian takia. Eli käytännössä muutatte vaikka jonkun suunnittelijan piirtämän speksin testitapaukseksi. Ainoa kuva, mitä teillä nyt tällä kertaa on käytössä tämä, jos haluatte jotain lisädetaileja siihen speksata, niin sen verran saatte mielikuvitustanne käyttää. No viimeinen on sitten kanssa tämmöinen dokumenttijuttu. Elikkä meillä on tuossa standardissa tämmöinen Agilen firman perustestilista tai tämmöinen checklisti, mitä pitää tarkastaa. Se löytyy dokumentin sivulta 99, eli fyysiseltä sivulta 35, koska siitä nettiin laitetusta dokkarista on leikattu niin alkupään tekstejä 60 sivua pois. Niin toteuttakaa tuommoinen niin kuin Agile checklist-tyylinen testausjuttu, mitä se iso standardi sanoo. Eli tehkää tämmöinen käyttäjä nostaa rahatilanteen testitapauslista. Ja siihen liittyy sitten sama huomio, eli mitä tähän pitäisi mahdollisesti vielä lisätä. Eli mitä siitä dokumentista puuttuu tai mitkä on sellaisia asioita, jotka pitäisi olla mukana, jos halutaan tarkastaa, että se ohjelma on antanut oikean tuloksen oikeista syistä tai mitä informaatiota siinä checklisti lähestymistavassa ei nyt ole mainittu. Nämä tehtävät on tosiaan enempi tämmöistä niin kuin dokumenttimalle, erilaisiin dokumentteihin tutustumista, vähän itsekseen miettimistä. Jos otetaan vaikka, no sanotaan vaikka puoli tuntia sopiva pyöreä luku ja ruvetaan sitten yhdeltä, katsotaan noihin jotain vastauksia tai aikaisemminkin, jos olette mielestäni niin sitä mieltä, etteiköhän tämä ole kunnossa. Pistetään tässä vaiheessa kuitenkin nauhoitus poikki. Joo, eli tosiaan, kuten suosittelin, niin itse nappasin sieltä noista templaattilistasta tällaisen Tigriksen templaatin, jonka nopeasti kopioin tuohon niin PowerPointiin täksi kalvopohjaksi, kun tuo tykki käynnistyy, niin tekin näette sen. Eli siis tämmöinen hyvin simppeli lista, minkä takia se on olemassa. Mitä pitää asentaa, testidatan generoinnista juttua, työvaiheet ja sitten tuommoinen vapaa kenttä, mihin voi kirjoittaa asioita. Vähän työvaiheista ja sitten lisätietoa asiaan liittyen. Elikkä tuohon ekassa verenpainetestihommassa jotakuinkin tällaista. Elikkä siinä nyt vähän oikasin silleensä, että mä en noita vaatimuksia ja asetuksia ruvennut sen verran tai sen enempää keksimään. Sanotaan, että siellä on jossakin vaikka testaussuunnitelmassa määritelty, että miten toi niin kun ohjelma asennetaan siihen testausympäristöön. Eli siellä on joku testausasennusohje ja niin kun oletusasetuksilla, mistä voidaan sitten napata kaikki jutut. Testidatat on mainittu, eli noita käytetään tässä keississä. Sitten lyhyt perustelu sille, että mitä niiden on oltava. Nämä odotusarvot, eli tällaisia printtejä halutaan, tällaisia tai siis siihen tulosikkunaan. Sitten lisähuomautus, että kun painaa OK:ta, niin se kaikki häviää ja kentät nollautuu. Työvaiheet yksi kerrallaan.
syötä arvot kenttiotsikkoja vastaaviin paikkoihin, paina painiketta laske, tulos aukeaa ruudulle, paina OK, ikkuna sulkeutuu, uusi tyyppi lomake, mitään ei valittuna. Eli sillä kokeiltiin, että tuo ohjelma toimii oikein. Sitten siinä on tuloskenttä, mihin voi kirjoitella jonkun lyhyen kommentin, toimii, ei toimi, kuka sitä on viimeksi kokeillut ja milloin sitä on viimeksi testattu. Jotain tällaista, eli kutakuinkin se Tigriksen use casein se niin kuin formi kopioituna. Tässä on yksi testitapaus, varsinkin silloin, jos tehdään jotain tuommoista niin kuin enempi dokumentoitua juttua. No, näitä tapauksia sitten tuossa toisessa tehtävässä kirjoitetaan enemmänkin. Mä nyt nappasin vaan muutaman, minkä tuosta speksistä voisi kirjoittaa auki, eli omia virheitä voisi vaikka olla, näppäillään PIN-kortti väärin tai nostetaan 0 euroa, mitä se ohjelma tekee silloin. Negatiivista summaa ei varmaankaan saa näppäiltyä, koska minkä ihmeen takia meillä olisi miinusnappäin siinä meidän käyttöksessä. Vaihtoehtoisesti voidaan laittaa väärä kortti siihen automaattiin muuta. Ohjelma huomaamia virheitä, tilillä ei ole rahaa. Tili on suljettu, sitä ei saa käyttää, se on jäädytetty ihan mitä tahansa. Tai kortti on muuten ok, mutta sen käyttöoikeus on vanhentunut. No, teknisiä vikoja, mitä siitä tuosta kuvasta pystyi niin kuin poimimaan, oli sit se, että ei yhteyttä pankkiin. Se laite, mikä antaa setelit, on jumissa tai siellä on joku muu ilmoitus. Kuittia ei voida tulostaa, muuta tällaista. Eli periaatteessa sitten kotikokeille, jotka tekee tätä harjoituskeikkaa kotona, niin periaatteessa jotain tällaisia ideoita pyöritellä sitten tuohon vastaavaan lomakkeeseen. Tähän vastaavan tyyliseen tapauslomakkeeseen, eli mitä tuosta pystyy tuosta annetusta speksistä kaivamaan esille. Viimeinen tehtävä oli sitten tehtävä, missä me käytettiin niin piti katsoa ne arvot netistä, että mikä se kohonnut verenpaine oli. Mä oon viimeiseen tehtävään. Ajatuksena oli, että kokeillaan tämmöstä niin kuin annetun checklistin käyttämistä. Elikkä ei tehdä mitään tuommoista kovin monimutkaista kokonaisuutta, vaan meillä on ainoastaan tämmöinen tarkastuskortti. Elikkä niin kuin test case specification, että mitä kaikkea pitää katsoa ennen kuin laitetaan toi ohjelma eteenpäin. Eli ei ole mitään muuta kuin erilaisia toimintoja, mitä tapahtuu. Niin, mitä siinä nyt keräsin jotain ajatuksia, että mitä siinä voisi olla ongelmana, varsinkin tollasessa silloin, kun käytetään ulkoista firmaa, jos tehdään omalla porukalla, se on ihan hyvä, minkä takia meidän pitäisi ruveta tekemään monimutkaisia keissikuvauksia, jos meillä on pieni 5 hengen tiimi. Mutta sitten jos meillä on ulkopuolisia henkilöitä, niin tollasessa tietysti voi tulla vastaan se, että ulkoinen käyttäjä ei ehkä osaa käyttää sitä softaa, ei ymmärrä, miten tallennetaan tietueita, tai ei ymmärrä, miten tietokantaan tai johonkin kirjanpitoon tai ihan mihin tahansa lisätään juttuja, tai siinä automaatin rahanostohommassa ei yksinkertaisesti osaa sitä kieltä, millä se on tehty. No, ei ole aihe asiantuntija, no tietysti sanotaanko, että jos on raha-automaatti, niin toi käteisautomaatti, niin kyllä luultavasti kaikkialla maailmassa ihmiset sellaista osaa käyttää, mutta yhtä erikoisempi laite, niin ei se välttämättä ymmärrä, mitä se ohjelma pitäisi tehdä. Vaikka esimerkiksi joku reseptin täyttöautomaatti tai joku nettitullauspalvelu, mitkä on niin kuin minun suosikkeja sellaisista ohjelmista, joita voi käyttää myös niin kuin yksityishenkilönä, mutta joista ei niin kuin pirukauta tolkkua, kun koittaa netissä tulla tai jonkun kollin niin kuin satamasta ulos. Ei pysty tietämään, toimiiko ohjelma varmasti oikein, sen lisäksi, että se näyttäisi toimivan oikein, orakkeliongelmat, eli koska mitään ei ole speksattu. Jos et sä ole itse ollut sitä ohjelmaa tekemässä, sä et tunne, miten se toimii, mitä se
tallentaa, miten se niinku rakenteellisesti skulaa. Eli se saattaa näyttää oikeaa vastausta, mutta se tallennettava juttu lipsahti jonnekin muualle kuin tietokantaan, ja tuollaista listaa käyttäen pelkkä perus testaaja ei tietysti pysty tarkastamaan sitä asiaa. No sitten yleisemmällä tasolla, jos se on ulkopuolinen henkilö ja sen pitäisi valmistella tuo testi ja testihomma, niin asennusohjeet, mistä se riuhtaisee ne oletusarvot, jos pitää vaikka jotain ympäristövaatimuksia asettaa, kuten esimerkiksi vaikka ne pankkiyhteydet tai yhteydet johonkin testipalvelimeen, joka leikkii pankkia sille ohjelmalle, niin kai se niidenkin speksi pitäisi jossain olla, ja kun sitä ei ole missään mainittu, niin mistä se, ei se kai niitä päästänsä kännykäänsä. Mutta jotain tollaisia asioita, mitä mulle nyt tuli nopeasti mieleen. Eli käytännössä lyhyesti tällaisia voidaan tehdä silloin, kun on oikeasti pääkeissit, pitää jotain, niin voitaisiin peksaamaan tarkasti. Tollaisia tapauksia saatiin ulos siitä yhden aktiviteettikaavion speksistä. Niitä voisit kirjoitella käyttö- tai testitapauksiksi myöhemmin tai niin kuin omassa rauhassaan. Ja sitten tuossa oli jotain huomioita, mitkä liittyi siihen Agile Test Case Specifications tai tämmöisen niin kuin checklist-tyyliseen lähestymistapaan, että ei aina se ylimääräisen dokumentin tekeminen ihan semmoista kirjoitetaan asioita, että esimiehet on tyytyväisiä tyylistä juttua. Ole kyllä niistä joskus jopa on ihan oikeaa hyötyä.